Ja huomenta tämänkin videon puolesta. Tällä viikolla tosiaan kurssisivuille on lisätty 2 luentovideota, toinen video projektipuolelle ja tämä toinen normaali luento tänne luentopuolelle. Eli se video, mitä juuri nyt katselet, on ohjelmistotuotantokurssin 3. viikon luento aiheesta vaatimusmäärittely. Mutta kuten tavallisestikin on ollut tapana, niin aloitetaan ensin muutamalla hallinnollisella asialla. Ensinnäkin tosiaan viikko 3/14. Jonkun verran on tullut palautetta ja kyselyjä viikkotehtävistä ja niiden minimimääristä. Edelleen muistutan, että näistä on laitettu pidempi selite tuonne kurssitiedotteisiin. Jos teillä vielä on epäselvyyksiä näiden viikkotehtävien kanssa tai vaihtoehtoisesti teidän pistekertymänne puuttuvat tällä hetkellä kurssisivuilta, niin olkaa yhteydessä kurssiassistentteihin. He katsovat, että mikä teidän tilanteenne on. Joudun pahoittelemaan sitä, että osalla Moodle-käyttäjistä tällä hetkellä ei näy opiskelijanumerot teidän Moodle-tunnuksissanne ja henkilötietoja, kuten nimiä, ei voida missään olosuhteissa GDPR-syistä laittaa tuonne kurssisivuille edes Moodleen näkyville. Eli jos te olette yksi niistä henkilöistä, joilla ei vielä näy opiskelijanumeroa Moodlessa, niin me emme ikävä kyllä pysty teidän tietojanne lisäämään sinne listaan, mutta heti kun tietohallinto korjaa tämän ongelman, niin teidänkin pistekertymätiedot ja muut ilmestyy sinne verkkosaitille. Sen lisäksi harjoitustyö, projekti ja siihen liittyvät ohjeet on tällä viikolla laitettu Moodleen. Työn voi aloittaa vaikka heti, jos te olette myöhemmän vuoden opiskelija tai nämä asiat ei teille ole uutta juttua, niin siinä tapauksessa te voitte ryhtyä suoraan tekemään työtä. Projektiin liittyvä lisäluento, kaikki ohjeet, muut on laitettu verkkoon. Eli jos ei muuta, niin perustakaa ryhmä ja aloittakaa tekemään sitä työtänne. Tietysti muistutan vielä viimeisen kerran, että tehtävä on suunniteltu siten, että se skaalautuu hienoisesti sen mukaan, minkä verran teillä on ryhmässä jäseniä. Joten vaikka yksin tekeminen varmasti voi vaikuttaa houkuttelevalta optiolta, mä kohtuuden nimissä varoitan, että aikaisempina vuosina työtä on sanottu, tai sitä projektia, vastaavaa projektia, on sanottu hieman työlääksi, jos sitä rupeaa yksin tekemään. Eli hommatkaa kaveri, tai jos haluatte tehdä yksin, niin ilmoittautukaa yhden hengen ryhmänä, menkää katsoa lisäluento ja ruvetkaa tekemään projektia eteenpäin. Ja projektinkin tapauksessa, jos teillä on ongelmia, kysyttävää tai muuta, niin meillä on keskustelupalsta, meillä on helpdesk-palsta siellä kurssi Moodle-sivuilla. Meidän harjoitusryhmiin voi tulla esittämään kysymyksiä projektiinkin liittyen ja kaiken kaikkiaan tässä vaiheessa muuta kuin työskentelyn iloa ja suosittelen, että aloitatte harjoitustyön tekemisen hyvissä ajoin, ettei siitä tule semmoinen viimeisen viikon tai viimeisen viikon lopun ihme. Useamman vuoden tätä kurssia pitäneenä voin kertoa, että ne, jotka on aloitettu palautus maanantai tai edeltävänä perjantaina, kyllä erottuu sieltä ryhmästä ja eivät useimmiten myöskään edukseen. Tämän päivän aihe. Vaatimusmäärittely, vaatimusten käsittely, eli käytännössä se ensimmäinen osa siitä, mitä me on aikaisemmin puhuttu ohjelmistoprosessina tai ohjelmien tekemisenä tällä kurssilla. Eli mitä nämä vaatimukset on, miten niitä kerätään, mitä ongelmia niihin liittyy, onko niissä jotain sellaista taikajuttua, miten ne saa tehtyä onnistuneesti keräämisen, ylläpitämisen, muokkaamisen. Ja varsinkin kun me tiedetään se, että vaatimukset muuttuu aina, asiakas muuttaa mieltään, me ei oikeastaan edes pystytä alkuun keräämään täydellistä listaa vaatimuksista, niin ehkä jotain ajatuksia siitä, mistä tämä johtuu ja miten siihen voi varautua, minkälaisia käytännön toimenpiteitä voi tehdä, että välttyy näiltä ongelmilta. Lähtökohtaisestihan, jos me nyt aloitetaan ihan sillä, että missä me nyt ollaan, niin tämä on se kuva, mikä näytettiin silloin muistaakseni ensimmäisellä luennolla.
Eli jos meillä on se mikä tahansa prosessimalli, mitä me nyt käytetäänkään, tässä esimerkki kuvassa, joka on itse asiassa siitä kirjasta nyysitty, niin määrittely on tämä ensimmäinen projektin toteutuksen vaihe, ja sen lisäksi täällä on erillinen vaatimusten hallinta omana kokonaisuutenaan. Mutta varmaan ihmettelette, että minkä takia se on otettu tänne erilleen. Se on yksi niitä asioita, mikä ensinnäkin tapahtuu koko projektin ajan. Tietystihän järki sanoo, että me ensi alkuun kerätään niitä vaatimuksia. No niinhän meidän periaatteessa pitääkin tehdä, mutta sitä mukaan mitä enempi meillä on demottavaa, mitä pidemmälle se meidän ohjelma menee, mitä lähemmäs launch datea, julkaisua, deadlinea, mitä ikinä me päästäänkään, sitä konkreettisemmin me pystytään todentamaan se, että onko se tuote nyt oikeasti sellainen, minkä se asiakas haluaa, tai sellainen, mistä meidän asiakas suostuu ylipäänsä jotain maksamaan. Joten nämä vaatimukset elää koko projektiajan. Ja ne ei ole asia, mikä kerätään kerran ja sen jälkeen ne unohdetaan. Sen lisäksi, että ne on jotain, mikä auttaa siinä suunnittelu- ja määrittelytyössä, ne on myös jotain, mitä sitten myöhemmin hyödynnetään esimerkiksi sen ohjelmiston testaamisen parissa. Eli jo tietenkinhän me alkuun meidän pitää tietää, mitä me tarvitaan, mutta siinä vaiheessa, kun me ruvetaan testaamaan sitä softaa, opeloimaan sitä ja katsomaan, että kaikki on kunnossa, kaikki toimii niin kuin pitääkin, niin meidän pitää jostain myös löytää se informaatio, että miten sen laitteen piti toimia, mitä asiakas halusi sen tekevän ja miten ylipäänsä me suunniteltiin tai aiottiin sen ohjelmiston toimiva. Aikaisempana esimerkkinä tästä oli nimenomaan tämä esimerkiksi käyttöliittymäsuunnittelu ja värien käyttäminen erilaisissa asioissa. Jos länsimaisissa kulttuureissa vihreä väri normaalisti tarkoittaa sitä, että asiat menee eteenpäin, ollaan menossa positiiviseen suuntaan, ja aasialaisissa kulttuureissa, erityisesti Kiinassa, se tarkoittaa sitä, että jotain kielteistä on tapahtumassa. Eli käytännössä se tietysti tarkoittaa sitä, että vaatimusten määrittelyvaiheessa pitää tällaisesta ongelmasta ottaa kiinni, varsinkin jos me ollaan menossa Kiinan markkinoille. Toisaalta taas siinä vaiheessa, kun me selvitetään sitä, että minkä takia tämä tuote ei mene kaupaksi, jos meillä on täydelliset vaatimuksen määrittelydokumentit, niin me tiedetään, mistä se idea on tullut, joten me tiedetään, ketä syyttää siinä vaiheessa, kun hommat menee pieleen. No se nyt ei ehkä välttämättä ole se varsinainen tarkoitus, mutta jos nyt sille päälle sattuu, niin miksei vaikka niinkin. Eli käytännössä tämmöinen niin kuin vähän vapaamuotoisemmin määritelty työvaihe. Eli siinä vaiheessa, kun meillä on käyttäjä, meillä on asiakas, meillä on joku idea siitä, mitä me ollaan tekemässä. Oli se sitten mikä tahansa asia, mikä me nyt softana ollaankaan tekemässä, niin ennen kuin me päästään aloittamaan teknisten ongelmien ratkaisemista, niin meidän pitää kerätä vaatimukset tai ymmärtää vähintäänkin vaatimukset. Eihän välttämättä jossain pienissä mobiilipeliprojekteissa koskaan niin vaatimuksia keräämällä kerätä. Ei ole semmoista, niin kuin laitetaan analyysihattu päähän ja lähdetään tuonne kadulle kävelemään, vaan se on enempi tai vähempi sitä, että kokeillaan asioita, mikä toimii. Jos muistatte siitä, miten peliyritykset esimerkiksi suunnittelee tuotteitansa, niillä on joku hyvin korkean tason idea, ja prototyypeillä pikkuhiljaa ruvetaan testaamaan, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Se on käytännössä siinä kaaviossa mielenkiintoisempi kohta kuitenkin oli se, että kerätään palautetta. Meillä on prototyyppi, meillä on joku, mikä lähtee käyntiin, joku, mitä voi käyttää, ja me kerätään palautetta. Käytännössä alkuvaiheessa se palaute on enempi tai vähempi vaatimusten keräämistä. Eli mitä tälle ohjelmalle, mitä tähän pitää saada, että tästä tulee tuote. Myöhemmässä vaiheessa se tietysti, kun se on edellyt se kehitysputki. Se tuote, mitä testataan, on paljon kivemman näköinen, se on pidemmälle hiottu, siinä on kiva käyttöliittymä, se näyttää kivalta, kuulostaa kivalta, animaatiot lisätty ja toimii, niin päin pois. Niin se palaute saattaa ehkä mennä siihen suuntaan, että mitä tähän vielä pitäisi lisätä, että tämä erottuisi kilpailijoista, tai minkälainen rahoitus, tai minkälaisia maksullisia lisäpalikoita tähän pitäisi laittaa, että tästä tulee kilpailukykyinen tuote, tai ylipäänsä jotain, mikä elättää se firma. Mutta siinä vaiheessa edelleen voidaan kai puhua, että kerätään jonkinlaisia vaatimuksia. Mutta lähtökohtaisesti ne tekniset asiat ja niin kuin yksinkertaisimmat
jutut, mikä meidän asiakasta kiinnostaa, mikä meidän kustantajaa voisi kiinnostaa, mitä me ylipäänsä pystytään tekemään tällä tuotealustalla, mitä me osataan tehdä. Niistä kaikista juontuu vaatimuksia, joita alkuun kerätään sitä varten, että päästään nyt ylipäänsä tekemään jotain. No, tämä kuva on luultavasti jotain, mikä on näytetty jokaisella ohjelmistotuotannon kurssilla koskaan sen jälkeen, kun ihminen laskeutui puusta. Kuten huomaatte, se on versio 1.5 sen takia, koska tähän vitsiin on keksitty pikkuhiljaa lisää paneeleita. Mutta se tosi seikka on kuitenkin, että vaikka te nyt olette saattanut tämän kuvan nähdä ensimmäisen kerran joskus ala-asteella, tai teidän isovanhemmat on saattanut nähdä ensimmäisen version tästä vitsistä, ei kuitenkaan muuta sitä tosi seikkaa, että tämä pitää paikkansa. Jos me ruvetaan kysymään ihmisiltä tai keräämään vaatimuksia tai miettimään jotain abstraktia tuotetta, mitä se pitäisi tehdä, mitkä on ne ominaisuudet, mitä siitä pitää löytyä ja mikä on se asia, mihin me painotetaan. Niin jos me oletetaan, että asiakas haluaa pihakeinon, joka voi yhtä hyvin olla autorenkaasta tehty, niin käytännössä ottaen nyt huomioon erilaisia karikatyyrejä, niin hyvin monta erilaista näkemystä siihen, mikä me todellisuudessa halutaan tai tehdään, tullaan saamaan. Joku, mikä on helppo asentaa, no pelkkä köysi. Minkälaisesta asiasta me haluttaisiin laskuttaa, no vuoristoradasta. Kuinka sitä tuetaan, no ei mitenkään, asiakas on jo maksanut sen. Sen lisäksi tietysti, jos sä oot bisneskonsultti, niin sä haluat myydä asiakkaalle mahdollisimman hienon vehkeen, pystyttiin se toteuttamaan tai ei. Ja itse asiassa tuohon sohvalle, kun käy istumaan, niin se todennäköisesti keikkaa. Mutta minkä takia se sitä bisneskonsulttia kiinnostaisi, kun se on sulle myynyt jo tuolla sen keinon? Vastaavasti taas joku markkinoinnin näkökulmat tai muuta. Kaikki käytännössä toteuttaa asian jollain tavalla, mutta periaatteessa näkemys siitä, mitä meidän pitäisi tehdä ja mitä asiakas oikeastaan haluaa, on kaksi eri asiaa. Ja tämä tietysti lähtee liikkeelle siitä, että monesti myös ongelmana on se, että yrityksen puolelta tulee henkilö, joka käyttää softaa, ja firman puolelta, joka toteuttaa sen, tulee henkilö, joka rakentaa ohjelmistoja. Ja heillä ei ole yhteistä kieltä, he eivät ymmärrä toisiaan. Puhuvat sitten suomea, englantia, ihan mitä tahansa, mutta toinen saattaa puhua ammattiasioista tai olettaa, että se toinen osapuoli ymmärtää jotain. Esimerkiksi ajattelette nyt vaikka lääkäreitä tai kirurgeja tai ihan mitä tahansa muuta korkean high-tech-osaamisen vaativaa ammattia. Ne ihmiset pystyy keskenään puhumaan suunnilleen jopa niin kuin maallikon silmin telepaattisesti, koska ne ymmärtää toisiaan ja näkee ja niin kuin tajuavat intuitiivisesti sen, mitä seuraavaksi pitäisi tehdä. Mutta jos sä oot softakehittäjä, joka koittaa tehdä niille tyypeille jonkun työvälineen, eihän se ymmärrä, mikä seuraavaksi pitäisi tapahtua. Vastaavasti, jos meikäläinenkin olisi tekemässä softaa, jossa täytetään jotain maataloustukilomakkeita tai kartoitetaan jonkun pellon viljelyyn liittyviä asioita, mitä lannoitteita, missä vaiheessa, minkälainen kylvö, minkälainen niin kuin kuviointi muuta, niin mä ymmärrän nämä asiat sen takia, koska mulle se maanviljelijä selitti, minkälaisen softan hän tarvitsee. Mutta enhän mä nyt itse ymmärrä yhtään siitä, että onko siinä mitään päätä tai häntää. Mä tönnän sen pellon täyteen paskaa ja heitän sinne jotain siemeniä sekaan. Ei, mä oon ohjelmoija, ei mun tarvitse ymmärtää tästä yhtään mitään muuta. No anyway, jos jatketaan vielä eteenpäin siitä, että mistä tähän nyt sitten ylipäänsä on tultu, niin tässä on nyt kaksi sitaattia. Johtuen siitä, että nämä on otettu tuosta, nämä on kulkeutuneet ajan mittaan lähes perintönä kalvoesityksestä toiseen. Nämä näyttää vähän hassulta sen takia, koska tämä nimenomainen kalvo todennäköisesti saattaa olla vuonna 1995 alun perin tehty. Mutta se, mikä tässä on kuitenkin keskeinen pointti, on se, että vuonna 1980 Bershoff on sanonut, että muutos tapahtuu jo koko ajan, kun tehdään jotain. Jatkuvasti asiat muuttuu ja sille ei pystytty vielä vuonna 80 tekemään yhtään mitään. No, vuonna 1992 neljäs
neljäs asia, mikä aiheuttaa ongelmia kustannusten määrittelyssä ja sitä kautta esimerkiksi tarvittavien resurssien määrässä, oli edelleen huonot spesifikaatiot. Huonot määrittelyt sille, mitä olisi tarkoitus tehdä, tai ensimmäinen ongelma se, että vaatimukset muuttuu koko ajan. No, 12 vuodessa ei siis oltu saatu mitään aikaiseksi. Tai oli yritetty, mutta ei oltu onnistuttu. No, ongelmahan tässä on se, että eletään vuotta 2019 ja se ongelma on edelleen olemassa. Itse asiassa se ongelma on jopa suorastaan pahempi tänä päivänä. Ei sen takia, etteikö nämä ihmiset, jotka ovat tätä ongelmaa aikanaan koittaneet ratkaista, vaan etteikö se olisi tyhmiä tai sen aikaisella teknologialla tätä ongelmaa ei olisi pystytty ratkaisemaan, vaan ongelma on yksinkertaisesti siinä, että se on tämä muutos ja vaatimusten muuttuminen, tarpeiden muuttuminen, toiveiden muuttuminen on ihan normaali osa ihmisluontoa, kun puhutaan ohjelmistohankkeista. Keksitään jotain asioita, joita ei alun perin älytty sanoa. Saadaan idea ja keksitään, miten se voisi toimia paljon tyylikkäämmin, miten se voisi olla paljon siistimpi, niin päin pois ja niin päin pois. Ja tänä päivänä, jos me puhutaan maailmasta, missä kolme ohjelmistokehittäjää tekee, tai ammattiohjelmistokehittäjää tekee puoli vuotta töitä ja julkaisee kännykkäapin, joka on välittömästi saatavilla joka puolella maapalloa, kun se on ladattu verkkoon. Niin kilpailijoiden määrä on suurempi, asiakkaiden määrä on todennäköisesti suurempi, koska vaikkapa pelien tapauksessa sä et enää levitä peliäs lähettämällä postissa diskettejä pitkin Suomea ja maailmaa, vaan se on välittömästi saatavilla oleva tuote. Joten asiakkaat myös ymmärtää vaatia enempi asioita. Ne on kiinni, niillä on enempi vaihtoehtoja, ne on nähnyt jossain jotain kivaa ja olisi tosi hauskaa, jos se oli pystyttäisi replikoimaan tähän. No niin se varmasti olisi, mutta ikävä kyllä ohjelmistokehittäjän näkökulma siihen ei välttämättä ole yhtä iloinen, että viime hetkellä tehdään vielä muutoksia. No, tietysti niille, jotka käyttää päätä muunakin kuin hattutelineenä, olette varmaankin huomanneet, että vaatimusmäärittely on siis toisin sanoen ensimmäinen työvaihe, jota ohjelmistokehityksessä tehdään. Eli määritellään se asiakkaan tarve, minkälainen ongelma meidän pitää ratkaista. Minkälainen, kuka ylipäänsä on meidän asiakas, mistä me saadaan rahaa. Ja vaatimusmäärittelyvaiheessa ylipäänsä koitetaan ymmärtää asiakasta. Koitetaan asettua asiakkaan rooliin. Jos me puhutaan todellisesta ohjelmistokehityksestä tosielämässä, mennään vaikka tuohon naapuritaloon Teknopoliksen, tai no itse asiassa nykyään se ei enää ole Teknopoliskaan, mutta kuitenkin tuohon teknologiapuiston puolelle. Mennään kysymään sieltä yrityksen devaajalta ja ohjelmistosuunnittelijalta, että milloin asiakas pääsee vaikuttamaan teidän tuotteeseen. Niin siihen on kaksi vaihetta, milloin se tavallisesti tapahtuu. Silloin kun määritellään sitä, että mitä tehdään, eli vaatimusmäärittelyvaiheessa, ja toisen kerran siinä vaiheessa, kun asiakas pääsee kokeilemaan sitä tuotetta ja on niin kuin toteamassa, että se on nyt valmistumassa, onko tämä nyt semmoinen, mitä me tarvittiin. No nykyaikana ehkä voi olla myös enempi tilaisuuksia asiakkailla kommentoida projektin etenemistä ja muuta vastaavaa, mutta käytännössä se kerta, kun asiakasta kuullaan, on silloin, kun kerätään vaatimuksia, oli ne sitten teknisiä tai ympäristöön liittyviä tai käytettävyyteen tai ihan mihin tahansa muuhun, ja siinä vaiheessa, kun se tuote on jo valmis, ja tai oikeastaan lähes valmis, ja halutaan vaan todeta asiakkaalla, että se tuote on sellainen, mistä sovittiin, ja tämmöisen te tulette saamaan. Ja jos te muistatte ensimmäisen luennon kalvoja, niin siinä vaiheessa, kun meillä on jo jotain tehtynä, muutosten tekeminen on kallista. Eli kaikki ongelmat on parempi saada kiinni heti alkuvaiheessa. Jo ihan pelkästään sen takia, että on paljon yksinkertaisempaa muuttaa jotain paperilla olevaa suunnitelmaa kuin jotain sellaista, mikä on jo koodattu ja saatu valmiiksi. Koska aina kun te koskette siihen valmiiseen ohjelmaan, te muutatte lähdekoodia ja aina kun te muutatte lähdekoodia, te todennäköisesti rikotte siitä jotain muuta. Tai varmistaaksenne, että siitä ei rikottu mitään muuta.
se joudutaan testaamaan uudestaan. No tähänkin on tietysti toimintatapoja, mutta niihin palataan myöhemmin kurssia aikana. Eli ongelma lähtökohtaisesti on siinä, että käyttäjä ei ymmärrä tai se ei tiedä, mitä vaatimukset on, mitä vaatimusmäärittely on. Lähtökohtaisesti ongelma on myös se, että ihmisillä ei ole käsitystä siitä, miten ohjelmistoja tehdään. Suurin osa ihmisistä, joilla ei ole mitään syytä opetella ohjelmoimaa, ei todennäköisesti ymmärrä koodaamisesta, softan tekemisestä, testaamisesta, muusta yhtään mitään. Ja miksi he ymmärtäisi? He eivät sitä työssään tarvitse millään tavalla. Ammattiurheilijan ei tarvitse tietää, miten C-kielessä tehdään linkitettyjä listoja. Se ei vaan yksinkertaisesti tee sillä informaatiolla yhtään mitään. Joten jos heiltä kysytään, mitä vaatimuksia teillä on tälle työvälineelle, mitä te tarvitte tälle softalle, niin sieltä hyvin herkästi tulee just tällaisia juttuja, että voisiko se softa sisältää yhden painikkeen, että kun minä painan siitä napista, niin se hoitaa kaikki hommat. No mitkä hommat? No kyllähän sä tiedät, kaikki ne hommat, mitä mä nyt ylipäänsä teen. Tai vaihtoehtoisesti, voitteko te tulla katsomaan, mitä mä teen, ja sitten kirjaatte siitä mun tekemisistä sen, että mitä ne vaatimukset on. Tai vaihtoehtoisesti, jos mä lähetän teille mun vuoden sähköpostit, niin voitteko te sieltä etsiä sen, että mitkä on sellaisia juttuja, mitä te tarvitte. No ei voida, eikä tulla, eikä kenelläkään ole aikaa ruveta sitä tekemään. Mutta ongelmana tosiaan on se, että mitä vaatimuksia ohjelmistokehittämiselle on. No vaikkapa tämä hakukone. Jos me tarvitaan työväline, millä me etsitään jotain, jonkun tietyn yrityksen kanssa tehtyjä diilejä, se on ihan ok. Mutta jos me etsitään, tai kun halutaan hakukone, johon me voidaan laittaa joku kirjan nimi, ja sen jälkeen hakukoneen pitäisi kertoa meille, että mitkä on samantyylisiä kirjoja, niin se rupeaa olemaan jo merkittävästi vaikeampaa. Tai mitä abstraktimpaan suuntaan me mennään sillensä, että mä haluaisin, että se etsii samantyylisiä ratkaisuja tai automatisoi asioita. Vähän niin kuin, että tietokoneessa olisi joku tekoäly, mikä intuitiivisesti keksii, mitä se käyttäjä tarkoittaa. Ja tällaisista asioista kiinni ottaminen on vaikeaa. Sen lisäksi asiakas ei myöskään välttämättä ymmärrä, mitä siihen projektiin osallistuminen vaatii. Monesti jo vielä yliopistotasolla, kun tehdään ohjelmistohankkeita. Tämä on itse asiassa tosielämän esimerkki. Jos mennään johonkin toiseen yliopistoon, joka ei siis ole tämä LUTTI, mutta mennään sinne ja tietohallintoon. Ja siellä on organisaatio, joka tilaa uuden tuotteen. Ja siellä organisaatiossa on teknisiä asiantuntijoita tai ihmisiä, joiden hommana on ylläpitää sitä palvelua sen jälkeen, kun se valmistuu. Ja heidät laitetaan kontaktipisteeksi sille projektille. Niin järkihän sanoisi, että teknisen tuen ammattihenkilö tai yliopistolla töissä oleva ammattihenkilö on varmasti ymmärtää, miten ohjelmistohanke toimii. No näin mä meidän tutkimustulosten mukaan ei täysin ymmärtänyt. Se on hirmu työlästä ja se, että sitoutuuko asiakas esimerkiksi siihen, että kerran viikkoon 2 tuntia käytetään siihen, että katselmoidaan, mitä on viikon aikana saatu tehtyä ja miten homma on edennyt. No jonkun viraston tapauksessa tai tilanteessa, missä se tuote on erittäin tärkeä, että se valmistuu tiettyyn päivään mennessä, niin totta kai se sitoutuu. Pakkohan sen on sitoutua. Mutta toisaalta taas, jos meillä on joku muu asiakashanke tai vaihtoehtoisesti me tehdään jotain tuotetta, missä meillä ei ole etukäteen määriteltyä maksavaa instituuttia, vaan me tehdään tuotetta jollekin asiakasryhmille, vähän niin kuin kuluttajatuotteena, niin tällaisten asiakkaiden vapaaehtoisten jatkuva löytäminen, rekrytoiminen, saaminen kiinnostumaan sitä asiasta niin pitkäksi aikaa, että he oikeasti pystyvät antamaan rakentavaa palautetta, niin se on vaan vaikeaa. Ja näissä vaatimusmäärittelyissä ylipäänsä pyritäänkin saamaan kiinni siitä, että mitä tehdään, eli nimenomaan mitä, onko se uusi ohjelmisto, korjataanko vanhaa, toteutetaanko jotain uutta, miksi se tehdään, mikä on se oikea ongelma, mihin me halutaan ratkaisu. Aiemman luennon esimerkkiä käyttäen esimerkiksi kirjaston tilanne.
kirjasto tilaa softan tai palvelun, että sä laitat sinne kirjan nimen ja se näyttää käyttäjälle välittömästi, onko se saatavilla se kirja vai ei. Kun taas oikea ongelma, mikä halutaan ratkaista, on se, että kun siihen laitetaan haku, niin se kertoo, onko se kirja saatavilla. Sen voi varata, jos se on, tai jos se on e-bookkina, niin sen voi suoraan ladata koneelleen, koska se on yksinkertaisesti vaan hirvittävän paljon näppärämpi työkalu. Ja varmasti ajaa sen asian, mitä se kirjasto lähti hakemaan, eikä sisällä merkittävästi monimutkaisempia työvaiheita. Ja viimeisenä, miten tehdään? Mitä rajoitteita, minkä verran asiakas osallistuu, mitä dokumentoidaan, mistä keskustellaan, millä keskustellaan. Jos yksi devaustiimi on Tampereella, toinen Oulussa ja kolmas Lappeenrannassa, niin joka perjantaisin 2 tunnin palaveri jossain kokoushuoneessa on aika lailla ajan hukkaamista, koska ihmiset joutuu ajamaan vaan paikasta toiseen. Mä oon kerran kuullut tilanteesta, missä 2 rovaniemeläistä yritystä teki yhteistyötä ja molemmat lähetti asiantuntijan palaveriin, joka pidettiin Rovaniemellä. Nämä kumpikin asiantuntija lähti Oulusta, ajoivat itse asiassa toisistaan tietämättä jossain vaiheessa peräkkäin 100 kilometriä Rovaniemelle menevää tietä, pitivät 2 tunnin palaverin ja lähtivät sen jälkeen peräkkäin ajamaan takaisin Ouluun, koska oli päätetty, että ne palaverit pidetään livenä. No, asiakkaalle tietysti tämä tarkoittaa sitä, että varmaan joku etätapaaminen, etäyhteydenotto, muu olisi näppärämpi. Tai vaihtoehtoisesti asiakkaalle näytetään joku paikka, Slack, muu vastaava, mihin ei voi esittää ongelmia tai kommentoida asioita tai tehdä jotain muuta vastaavaa. No, tämäkin tietysti määritellään siinä vaiheessa, kun kerätään vaatimuksia, mitä tehdään, eli mikä on se juttu, mikä rakennetaan, miksi tehdään, mikä on se ongelma, mikä ratkaistaan ja miten tehdään. Eli millä tekniikalla, millä teknologialla, kuka asiakkaan päässä päättää asioista, miten asiakkaalle esitellään juttuja. Että me ei tosiaan olla tilanteessa, missä 2 kovapalkkaista konsulttia ajaa toisiaan takaa Oulusta Rovaniemelle ja takaisin sen takia, koska kummankin asiakas haluaa pitää tapaamiset livenä. No, tietysti kaikkihan lähtee siitä, että jokaisella meistä on joku näkökulma asioihin. Eli tietysti helpoin esimerkki tästä on poliittinen näkökulma. Me kaikki eletään samassa valtiossa, mutta meillä kaikilla on varmasti vähän erilainen mielipide siitä, mitä asioita pitäisi hoitaa. Ja tietenkin tämä sama näkyy myös kaikessa muussa. Jos meillä on maksupääte, meillä on käyttäjä, joka käyttää tuotetta, asiakas, joka hoitaa sen maksamisen. Sen lisäksi meillä on pankki, joka hoitaa jotain tai joka ylläpitää sitä laitetta. Meillä on pankin edustaja, joka todennäköisesti miettii, että voiko sillä laitteella korvata pankkivirkailijoita ja pankkivirkailija, joka on vähintäänkin pessimistisesti suhtautuu siihen hankkeeseen, koska häntä ollaan nyt korvaamassa. Ja käytännössä kaikilla on erilaisia näkökulmia ohjelmistoprojekteihin. Ja tietysti se, että minkälaisia käyttäjiä meillä on. Mainostajan tarpeet jossain nettivideopalvelussa on varmasti hyvin erilaisia kuin käyttäjien tarpeet. Vastaavasti sidosryhmillä voi olla erilaisia intressejä. Eli jos me käsitellään rahaa, meillä varmaan pitää olla jotain kuitteja tai maksuliikennejuttuja tai muuta vastaavaa. Jos meillä on kauppa, me varmaan halutaan mainostaa jotain. Jos meillä on jotain palveluita, mikä ikinä se sitten onkaan, meillä varmasti on myös jonkinlaisia sidosryhmiä, jotka haluaa varmistaa, että ne tuotteet, mitä siellä myydään, on asiallisia, varsinkin jotain laatupäälliköitä, kehityspäälliköitä. Mitä tarjotaan kenellekin, paljon ne maksaa, pystytäänkö me dynaamiseen hinnoitteluun, muita vastaavia juttuja. Jollekin rivikauppiaalle tai myyntiedustajalle, jonka homma on vaan mennä paikasta toiseen ja myydä tuotetta, ei välttämättä sillä ole muuta merkitystä kuin, että hän tietää, mikä on hänen katteensa ja minkä hintaisesta tuotteesta sen katteen saa. Kun taas joku laatupäällikkö tai esimerkiksi vaikka just henkilö, joka vastaa siitä, että se putiikki pysyy pystyssä, saattaa olla hyvinkin kiinnostunut näkemään myös niitä
tarjouksia tai sovittuja asioita ennen kuin ne menee käyttöön. Ja ylipäänsä nämä näkökulmat voi vaikuttaa villisti siihen, mitä kukakin pitää hyödyllisenä. Ja nämä näkökulmat on myös siitä mielenkiintoisia asioita, että sen ei välttämättä tarvitse olla aina niin räikeä esimerkki kuin vaikkapa käyttäjä, ylläpitäjä, mainostaja ja se, joka tekee fyffeä sillä palikalla. Meillä voi pelkästään olla jo kehitystiimin sisällä eri näkemyksiä asioihin. Jos meillä on testaaja, devaaja, projektipäällikkö ja se henkilö, joka on myynyt sen tuotteen asiakkaalle. Kaikki neljä henkilöä on samassa yrityksessä töissä. Heidän siis toisin sanoen voisi olettaa yrittävän, jos ei nyt ihan täysin samaan suuntaan soutaa sitä projektia, niin pääsääntöisesti olla estämättä toistensa töiden tekemistä. Mutta tämäkään ei välttämättä pidä paikkaansa, koska ihmisten on välillä hirvittävän vaikea luopua siitä omasta näkemyksestään. Tai varsinkin, jos ei ole määritelty mitään sellaista, että miten, mikä on se lopputulos, mihin me halutaan päätyä. Eli tehty sitä vaatimusmäärittelytyötä kunnolla, niin kaikkihan tietysti ajattelee, että tämä mitä minä teen, tämä mikä on minun fokusalueeni, on se, mikä on kaikista tärkeintä. Yhdelle henkilölle se saattaa olla se, että tuote valmistuu ajallaan, oli se missä kunnossa tahansa, että siitä ei tarvitse maksaa sakkoja asiakkaalle. Toisen mielestä sen tuotteen pitää olla tehokkain mahdollinen tai pitkälle optimoitu, koska he ovat sen koodanneet, niin he eivät mitään roskaa rupea julkaisemaan. Toisaalta taas joku testaaja saattaa olla sitä mieltä tai laadunvalvonta, että käyttöliittymää hiotaan niin pitkään, kunnes se on heidän mielestään valmis. Tai että asioita muutetaan, oli se testaaja mitä mieltä tahansa. Ja projektipäällikön mielestä näillä millään ei ole mitään väliä, koska hän koittaa vain huolehtia siitä, että tietyt dedikset pidetään ja tuotteeseen valmistuu tietty riittävä määrä ominaisuuksia aina jokaisen sprintin tai iteraation välillä. Ja jos meillä ei ole minkäänlaista määrittelyä sille, aikataulua, vaatimuksia, mikä on riittävä hyvä, niin se homma ei vaan koskaan mene eteenpäin. Eli käytännössä ongelmaa voi myös kuvailla tällä tavalla. Eli oli se sitten ongelma, mikä me halutaan ratkaista, tai sitten järjestelmä, jota me halutaan kehittää. Jos meillä on erilaisia ihmisiä, jotka käyttää sitä laitetta eri tavoilla, niin he saattavat nähdä villistikin erilaisen järjestelmän. Teidän Moodle ja minun Moodle esimerkiksi sisältää tietysti samoja kursseja, samoja asioita, mutta mulla on kymmeniä sellaisia työkaluja siellä, joiden olemassaolosta teidän ei tarvitse välittää tuon taivaallista. Vaihtoehtoisesti teidän Moodle voi olla erittäin onnistunut, tehokas, sieltä löytyy asioita kivasti, kaikki näyttää hyvältä, kun taas opettajan näkökulmasta netti tai Moodlen omat tarkastustyökalut on niin hitaita ja aggressiivisen typeriä, että jo 20 henkilön kohdalla alkaa elämän toivo hiipumaan viimeistään siinä vaiheessa, kun koittaa avata niitä hemmetitenttilappuja. Eli se tarkoittaa toisaalta myös sitä, että yhden käyttäjäkunnan näkökulmasta joku tuote voi olla aivan järkyttävä huono, kun taas toisen käyttäjäkunnan näkökulmasta se työkalu voi olla todella näppärä tai kiva käyttää. Tai vaihtoehtoisesti, jos te ette ole koskaan käyttänyt mitään muuta kuin Moodlea, niin miten te pystytte sitten kuvailemaan, että jos teidän pitäisi nyt määritellä Moodle, mutta parempi, niin mitä siinä oikeastaan voisi edes olla? Mitä siitä voisi edes toivoa? Ja tästä päästään tähän toiseen ongelmaan näiden näkökulmien kanssa. Ei pelkästään se, että ihmisillä on erilaisia näkemyksiä asioista, vaan se, että vaikka mä olen täällä mantraksasti toistanut sitä, että asiakas on tyhmä tai käyttäjä on tyhmä. Mutta näinhän se ei ikävä kyllä aina ole, vaan uuden asian määritteleminen on yksinkertaisesti vaikeaa. Jo pelkästään sen takia, että ihmisillä on eri mielipiteitä asioista. Joku haluaa tehokkuutta, joku haluaa graafista näyttävyyttä, joku haluaa yhtä, joku toista. On esimerkiksi olemassa sellaisia Linux-käyttöjärjestelmädistribuutioita, joissa ei edelleenkään ole animoitua hiiren kursoria sen takia, koska se käyttäjäryhmä
on sitä mieltä, että se on tarpeetonta tehon hukkaamista. Hiiren kursori on käytännössä, voi valita, onko se risti niin kuin 80-luvun mäkeissä vai semmoinen yksinkertainen staattinen nuoli niin kuin 90-luvun Windows-käyttöksissä. Ja käytännössä mitään graafisia elementtejä ei tueta, koska heidän mielestään se on pois suoritustehosta, selkeydestä ja käytettävyydestä. Mikä sinällään on hienoa se huvittavaa, koska he sanoo, että kaikki turha graafinen asia haittaa käytettävyyttä. Ja sitten he suunnittelee käyttöjärjestelmän, missä internet-selain käynnistetään komentokehotteesta. Mutta joka tapauksessa tämä kertoo myös siitä, että on asiantuntijatyökaluja tai on asiantuntijoita, jotka ovat mielestään aina oikeassa. Ja sitten on taas suuri käyttäjäkunta, jota pitää aina erikseen kokeilla. Jo tällaisella luokallisella ihmisiä teillä on varmasti erilaisia mieltymyksiä siitä, mikä on teidän mielestänne hyvin käytettävä softa tai verkkosivu, tai mikä on selkeä toimiva ratkaisu ja mikä ei. Ja tietysti, koska ihmisillä on erilaisia mielipiteitä ja meidän pitäisi joskus jotain saada aikaiseksi, niin ohjelmistotuotannossa, ohjelmistotekniikassa esimerkiksi tämä abstraktien asioiden visualisoiminen tai jollain tapaa olevaksi tekeminen on nimenomaan osa tätä vaatimusmäärittelyä. On se sitten prototyyppien tekemistä. Yksinkertaisimmillaan piirretään A4-paperille käyttöliittymää ja asiakkaat valitsee, mikä heistä olisi kivemman näköinen. Voidaan tehdä feikki käyttöliittymäikkunoita. Voidaan itse asiassa tehdä jopa ihan oikeita toimivia sivustoja, joiden takaa ei vaan löydy mitään varsinaista oikeaa backendia, vaan se aina tekee niitä samoja juttuja, mutta käyttöliittymä on niin kuin se, mikä siinä lopullisessakin versiossa olisi. Voidaan tehdä käyttiskuvauksia, suunnitella UML-kaavioita, tehdä teknillinen analyysi ja kerätä niitä vaatimuksia, eli siis ihan vaan listata asioita. Mitä siinä tuotteessa pitää olla, mitä sillä pitää pystyä tekemään, kuka tätä vaati, miksi tätä vaadittiin ja niin päin pois. Kaikki sitä varten, että me pystytään antamaan jonkunlainen mielikuva sille testikäyttäjälle ja kehittäjätiimille siitä, että mitä he haluaa ja mitä he on tekemässä. Voitte itse kokeilla tätä tarvetta sillä, että koitatte kirjoittaa lyhyen esseen siitä, että minkälainen on seuraava teknillinen läpimurto tietotekniikassa, tai mikä on seuraava kännykkähittipeli, tai minkälaisen työkalun sinä haluat, että voisit tehdä työtäsi tai hoitaa elämäsi asioita tehokkaammin. Jos te kirjoitatte tuollaisen speksin, niin älkää lähettäkö niitä minulle, koska mulla ei ole mitään aikomusta sitä lukea, mutta laittakaa se talteen jonnekin ja katsokaa pari vuoden päästä, että tuliko sellaista työvälinettä. Tai jos te saatte jonkun kuningasidean ja päädytte käyttöön ottamaan jonkun aikaorganisointisysteemin tai minkä tahansa muun jutun, tai vielä parempi, perustatte startup-firman ja teette sen teknisen läpimurron, niin se hyvä teille. Mutta todennäköisesti, jos te vertailette niitä tekstejä keskenään, varsinkin tuo seuraava tekninen läpimurto tai seuraava hittipeli, niin kenelläkään teistä ei ole täysin samanlaista kuvausta siitä, mikä on se seuraava juttu, mikä teidän mielestänne tulee olemaan the next big thing. No tietysti käytännön ongelmia, joita näissä niin kuin vaatimusmäärittelyissä normaalisti nähdään. No se onkin jo mainittu, että asiakkaat, käyttäjät ei ymmärrä ohjelmistotuotannon terminologiaa eikä käytäntöjä. He eivät välttämättä näe sitä tarpeellisena, että minkä takia viikoittain tai kahden viikon välein pidetään palavereja, missä käydään läpi sitä, mitä on saatu nyt aikaiseksi, mitä on tehty, miten edetään. Eivät välttämättä ymmärrä sitä, mikä on devaamista, mikä on QA:ta, mikä on sorsan tiputtamista keisseihin. Tietotekniikka-ala on muutenkin varsin täynnä ihania anglismeja, jotka on niin kuin hyvin kaukana suomen kielestä, mutta devataan keisseihin, reviewattavaa sorsaa on suomen kieltä, vaikka se ei välttämättä siltä ehkä täysin kuulostakaan.
Ja ylipäänsä asiakas tuntee sovellusalueen, eli maanviljelijä tietää sen, miten maata viljellään, tietää sen, mitä tarvitaan, milloin tarvitaan, ja silloin jonkunlainen näppituntuma siitä, miten asioita pitää hoitaa. Vaikkapa esimerkiksi joku lääkäri tai lääkärit, kun puhuu keskenään, niin heillä on hyvinkin hyvä intuitio siitä, mitä normaalisti tehdään silloin, kun vaikka tarkastetaan nielurisat tai jotain muuta vastaavaa. No ylipäänsä asiakasta käytetään nimenomaan siihen, että he kertoo, miten tai mitä sillä ohjelmalla tehdään. Eli osaa kertoa ohjelmisto- ja projektirajoitteita, toiminnallisuuksia ja sellaisia asioita, mitkä on niin kuin järkeviä esimerkkilopputuloksia. Tunnistavat semmoiset typerät virheet hyvin herkästi. Ei toiminnallisista vaatimuksista, eli vasteajoista, laadusta, muusta tällaisista, heiltä varmasti saa myös informaatiota. Jos me ollaan jollain tiukasti säännellyllä alalla, niin siinä tapauksessa me todennäköisesti saadaan heiltä myös tieto siitä, minkälaisia viranomaisvaatimuksia tai määräyksiä niillä tuotteilla on ja mitä on pakko noudattaa, että me voidaan ylipäänsä tehdä jotain. Tai vaihtoehtoisesti, minkälaisia viranomaisraportteja pitää pystyä toimittamaan koska tahansa, mistä tahansa asiasta, varastotilanteesta, käytetyistä asioista tai jostain tietyistä meillä tällä hetkellä vaikkapa lääkekaapissa olevista asioista. Nämä on vain juttuja, joita ei kannata ruveta arvailemaan. Vaatimusmäärittelyssä ja asiakkaan osaamisen hyödyntämisessä on sellainen hyvin simppeli sääntö, että jos esimerkiksi haluat tietää, minkälaiset hissit menee tällä hetkellä kaupaksi Saudi-Arabiassa, niin mikä on kaikista helpoin tapa selvittää, minkälaiset hissit menee kaupaksi Saudi-Arabiassa? Huutakaa yleisöstä, jos joku haluaa koittaa arvata. No se on niin yksinkertainen asia, että menette lentokoneella Saudi-Arabiaan ja kysytte siellä, että minkälaisia hissejä te tarvitte. Ei siihen ole mitään poppakonstia. Siellä on asiakas, joka kyllä kertoo teille, mistä se on valmis maksamaan. No, tähän liittyy myös se, että teknologia ei myöskään pelasta meitä, ainakaan sillä tavoin, kun me ollaan itse ajateltu, että se pelastaa. Tuossa on Helsingin Sanomien artikkeli, mikä kertoo sellaisen jutun, että tekoäly, jonka oli tarkoitus olla se the next big thing, joka ratkaisee kaikki maailman ongelmat, ei se olekaan sellainen. Ne on itse asiassa hirvittävän tylsiä hankkeita, koska high-tech-jutut on sitä, että asiakas ei vieläkään ymmärtää vielä vähempi siitä asiasta mitään. Tekoäly ei loppujen lopuksi ole mitään muuta kuin laite, mikä ottaa syötteitä ja antaa ulos jonkunlaisen vastauksen tai vastineen. Eli täysin samanlainen softa kuin kaikki muukin. Se, miten se päätyy siihen tulokseen, on sitten sofistikoituneempaa ja kiinni siitä, että miten se on tehty. Onko siinä joku luokittelija tai neuroverkko tai joku crowdsourcettu tämmöinen mekaaninen turkki. Mikä ikinä se nyt olikaan, tämä tämmöinen työkalu, joka ihmisille näyttää kuvia ja se siitä pystyy päättelemään sitten, että tämä uusi kuva voisi kuulua näihin, koska se on eniten samannäköinen. No joka tapauksessa teknologia ei myöskään ratkaise asioita. Käytännössä tuossa puhutaan konekuiskaajasta, joka on siis henkilö, joka ymmärtää, minkä takia tekoäly ei välttämättä aina toimi, mutta siitä huolimatta tekoäly ei ole kuin yksi teknologia muiden joukossa. Langattomat laitteet, Internet of Things, nopeat nettiyhteydet, mobiilinettiyhteydet, pilvipalvelimet, muut vastaavat, on kaikki vain teknologioita, jotka mahdollistaa uudenlaisia ja erilaisia ja tietysti jollain tapaa myös paljon siistimpiä ratkaisuja kuin mitä aikaisemmin on tehty, mutta joka tapauksessa asiakas, jos ei ymmärrä mitä se haluaa, niin sillä vaatimuksella ei tee yhtään mitään. Meillä esimerkiksi pari vuotta sitten oli sellainen ongelma,
että kaikki meidän asiakkaat ja tutkimuspartnerit ja kumppanit, jotka oli kiinnostunut meidän kanssa yhteistyöstä siinä tutkimuslabrassa, missä mä olin silloin hommissa, tai vedin sitä itse asiassa. Kaikki halusi tehdä blockchain-juttuja. Siis ihan järjettömiä asioita. Mä haluaisin tehdä liikuntahallin tai liikuntakeskusten vuorovarausjärjestelmä, joka perustuu blockchaineihin. Miksi? No kun mä luin blockchainista ja se on kuulemma tosi hieno juttu. Ratkaisee kaikki ongelmat. Mahdollistaa sen, että kukaan ei väärännä sulkapallovuoroa jonnekin Karhula urheilukeskukseen. Tosi hyödyllinen työväline. No anyway, mutta siis nämäkin on asioita, jotka vaatimusmäärittelyvaiheessa pitää ymmärtää ampua alas. Et se ei ehkä välttämättä tarvitse sotilastiedustelun kestävää järjestelmää, että kuka on varannut sulkapallovuoron ensi viikolle. No jos taas mietitään vaatimusten määrittelyä, vaatimuskäsittelyä, niin tietysti vaatimusten hallinta on se työvaihe, missä ammutaan alas näitä blockchain-ideoita. Vaatimusten määrittely on taas se työ, mitä tehdään, kun me kartoitetaan, analysoidaan, dokumentoidaan ja validoidaan niitä asioita. Eli käydään läpi, mitä asiakas voisi tarvita, analysoidaan sitä, että onko näissä jotain järkeä, dokumentoidaan se kaikki, mikä on päätetty ottaa käyttöön, ja validoidaan se, että onko me nyt oikeasti tehty sellainen, mikä oli tarkoitus tehdä. Ja vaatimusten käsittely on sitten tämä koko shown varsinainen nimi. Jos katsotaan englanninkielisenä tätä samaa kaaviota tai vähän mietitään sitä, että mistä niitä asioita tulee, niin käytännössä voidaan puhua requirements engineeringistä siinä vaiheessa, kun me puhutaan kaikista toimenpiteistä, mikä liittyy tämmöiseen niin kuin vaatimusten hallintaan, käsittelyyn, toteuttamiseen ja muuhun vastaavaan. Requirements development on sitä, kun me luodaan niitä vaatimuksia, ja management on sitä, kun me hallinnoidaan olemassa olevia. Ei kannata siitä hämääntyä. Mutta joka tapauksessa tämä on requirements engineering, jos te joskus englannin kielellä etitte näitä asioita. Rupeatte sieltä katsomaan, niin rupeaa löytymään ominaisuuksia. Ja tietysti, kuten hankkeetkin, niin myös vaatimusten määrittely siksi, koska sitä ei pystytä koskaan tekemään kerralla oikein, on spiraalimallista tai jopa suorastaan prototyyppimallista. Eli kun meillä on jotain vaatimuksia, meidän pitää seuraavassa vaiheessa käydä ne läpi. Onko ne samoja kuin olemassa olevat, täysin idioottimaisia, tarpeettomia, turhia, ylimääräisiä vai jopa jotain hyödyllistä. Ja jos ne on jotain hyödyllistä, ne pitää lisätä meidän dokumentaatioon. Ja jossain vaiheessa meidän pitää ruveta tarkastelemaan sitä, että onko me oikeasti toteutettu ne asiat. Ja tietysti siinä vaiheessa, kun me on toteutettu jotain, niin aletaan taas katsomaan mahdollisesti asiakkaan kanssa tai sisäisesti sitä, että pitäisikö tähän nyt tehdä jotain muutoksia ja niin päin pois. Ja spiraalimalli pyörii. Totta kai, jos me puhutaan jostain Scrumista tai XPstä tai Continuous-malleista, missä tehdään tiukkoja iteraatioita, 2 viikon, maksimissaan kuukauden kehityssyklejä, niin niiden yhteydessähän tämä tapahtuu luonnollisesti. Sen takia, koska meillä aina sprintin alkaessa tulee uusi lista asioita, mitkä pitää toteuttaa, ja sitä tietysti peilataan siihen, mitä meillä on jo olemassa. No, vaatimusten kartoittamisessa ja analysointivaiheessa pyritään tietysti siihen, että me ymmärretään asiakasta oikein. Ja sen lisäksi tietysti monesti on hyödyllistä myös ymmärtää se, että onko tämä tärkeä asia vai nice to have -asia. Toisaalta taas on hyödyllistä ymmärtää se, että onko se sellainen, joka tulee varmasti muuttumaan, vai sellainen, joka tulee todennäköisesti pysymään iät ja ajat samana. Jos me esimerkiksi otetaan vaikka Wordi, tekstin käsittelyohjelma, niin tekstin muokkaaminen on todennäköisesti melko keskeinen osa sitä työvälinettä, joten se on varmaan asia tai vaatimus, jota ei kannattane tiputtaa lähiaikoina. Tosin Linux-maailmassa on olemassa myös tekstin käsittelyohjelma, jossa tekstin muokkaaminen ei ole oletuksena mahdollista, joten kyllähän näitä työvälineitä löytyy.
Mutta joka tapauksessa, kun vaatimuksia kartoitetaan, käytännössä haastatellaan asiakkaita, kerätään faktoja, etitään tätä kännykkälaitetta koskien vaikka jotain suoritustehorajoja, mitä me pystytään tekemään, missä kohtaa se rupeaa pätkimään, minkälainen palvelinverkko meillä on, niin päin pois, niin päin pois. Jos meillä on sisäinen palvelin, miten paljon se pystyy käsittelemään asioita, jos meillä on pilvipalvelin, miten paljon se maksaa, tietynlaiset liikennevirtamäärät, mitä asiakas on valmis maksamaan näiden backendien toteuttamisesta. Niin päin pois. Ja ylipäänsä kartoituksen yhteydessä tehdään myös hyvin yksinkertaista vaatimusten analysointia. Eli onko tämä jotain, mikä on duplikaatti, eli määrittelee saman asian tarpeettomasti kahteen kertaan. Jos se on vielä ristiriitainen se edellisen vaatimuksen kanssa, niin sehän on täydellinen. Eli kumpi niistä on oikein, kumpi heitetään pois. Ylipäänsä kyseenalaistetaan se, että onko tämä tarpeellista, miksi tällainen on olemassa, mitä hyötyä tästä on. Ja jälleen kerran se blockchainin käyttäminen ylipäänsä missään, joka ei vaadi suunnilleen pankkisalaisuutta tai jotain, missä raha vaihtaa omistajaa, on yksi esimerkki siitä. Toinen taas priorisointi, eli meiltä jossain vaiheessa aina loppuu rahat kesken. Jos me tehdään ohjelmistohanketta, niin meiltä loppuu todennäköisesti raha kesken ja luultavasti aika kesken. Niin vaan käy. Loppuun asti hiotaan, tehdään mahdollisimman hyvä sillä rahalla, mitä meillä on, siinä ajassa, mitä meillä on käytettävissä. Joten on myös hyvä tietää se, että mitkä toteutetaan ensin, mitkä tehdään sen jälkeen, mitkä tehdään, jos jää aikaa. Mahdollisesti jopa siten, että mitkä tehdään ekaan versioon, mitkä tehdään ensimmäisen version päivityksinä, mitkä ominaisuudet toteutetaan, jos asiakas maksaa siitä lisää rahaa. Tällainen priorisointi on useimmiten aika lailla välttämätön juttu jo pelkästään sen takia, että asiakas osaa aina pyytää paljon enempi kuin mitä se on valmis, mistä se on valmis maksamaan. Toisaalta taas tuote pitää joskus saada ulos, ja jos me puhutaan vaikka jonkun mobiilipelin tapauksesta, niin meillähän on aina käyttäjiä, jotka pelaa sitä peliä. Niin totta kai me silloin, jos meillä tällaisia pelaajia on, varsinkin jos ne maksaa siitä ilosta, niin totta kai me heidän ilokseen toteutetaan lisää kontenttia, tehdään lisää kenttiä, tehdään lisää hahmoja, lisätään vaikeustasoja ja niin päin pois. Jos me puhutaan jostain ei-mobiilipelistä, niin julkaistaan jatko-osa tai jotain muuta vastaavaa, mutta käytännössä meidän pitää priorisoida se, että mitä mihinkin versioon ollaan valmiita tekemään. Ja mitä tiputetaan pois siinä vaiheessa, kun aika tai raha on loppumassa kesken. No, asiakasvaatimuksista. Kuten sanoin, helpoin tapa selvittää, minkälaiset hissit menee kaupaksi Saudi-Arabiassa, on mennä Saudi-Arabiaan ja kysyä sieltä, minkälaisia hissejä he haluaa. Sitä ei muuta mikään. Toisaalta taas, jos me tehdään jollekin asiakkaalle jotain, niin mennään sen asiakkaan luokse ja kysytään, mitä sä teet, minkälaisia asioita sä puuhaat sillä softalla, mitä sä tarvitset, mitä juttuja tällä työvälineellä olisi tarkoitus pystyä tekemään, mitkä on hyödyllisimpiä ominaisuuksia. Toimialan tunteminen on jotain, mistä on aina hyötyä. Eli jos sä suunnittelet kassakonetta, niin sun kannattaa varmaan ottaa joku sellainen henkilö käyttöön, joka on joskus joutunut käyttämään kassakonetta. Se ei tietysti tarkoita sitä, että se aina välttämättä toimisi oikein. Jossain Wordissä esimerkiksi kuvien lisääminen dokumentti on jotain, mikä on täysin pääräjäyttävää hommaa, koska ne templaatit menee aina ihan pieleen, kun niitä kuvia on useampi kuin yksi, mutta se nyt on jotain, mikä nyt on ehkä jonkunlainen rajatapaus. No, tietysti jos me tehdään formaalia selvitystä, eli käytännössä meillä on asiakas, jolle pitää olla vaatimusmäärittely. Me ollaan sopimassa jostain isosta diilistä, mitä me tehdään. Ja sen pohjalta sitten lasketaan, paljon se tulee maksamaan, tehdään tarjous, voitetaan tarjouskilpailu, ruvetaan tekemään jotain. Niin esimerkiksi tuo, että suunnitellaan vierailu, että haastatellaan kaikkia erityylisiä käyttäjiä,
Ja no, mun henkilökohtainen suosikki on tuo, että tekeydy tyhmäksi. No, monelle ihmiselle se ei ole ongelma, mutta joka tapauksessa, varsinkin jos on niin kuin minä, joka tykkää puhua kaikkien muiden päälle 2 tuntia keskeytyksettä putkeen, niin olisi hyvä keskittyä siihen, että kuunnellaan sitä asiakasta. Annetaan sen puhua, eikä ruveta neuvomaan välittömästi siinä, että miten sä olet ymmärtänyt maailman väärin. Tietysti käytetään esitystapoja, joita asiakas ymmärtää, josta voi olla jopa hyötyä. No jos mennään tekemään käyttöliittymää, niin napataan graafikko kainaloon ja me mennään sen asian käyttäjän luokse ja ruvetaan piirtämään. Minkälainen olisi kiva kenttä, mikä olisi niin kuin siistin näköinen juttu. Käytännössä itse asiassa tähän liittyen eräässä firmassa, jossa tehtiin taktisia tämmöisiä joukkuetason räiskintäpelejä, kenttiä suunniteltiin sillensä, että toimisto oli rakennettu hiekkalaatikko, missä oli muovisia sotaukkoja ja kenkälaatikoita ja muita esteitä. Sillä oli kiva suunnitella layoutteja, koska siitä pystyi myös vähän katselemaan näkyvyyksiä ja muita vastaavia juttuja. Sitten graafikot otti niistä valokuvat ja teki toisinnon siitä kentästä sillä kenttäeditorin työkalulla. Se oli mun mielestä ihan hauska tapa ratkaista asia. Mutta käytännössä huolehditaan myös siitä, että tosiaan asiakas ymmärtää, mitä te kysytte. Toisaalta taas te ymmärrätte, mitä asiakas vastaa. Prototyypeillä testaaminen on aina kivaa. Ja sitten on olemassa myös tämmöinen käyttäjäkeskeisen suunnittelun periaate, joka sisältää ihan kirjoja ja lisää taustamateriaalia, jos te nyt haluatte tai päädytte jotain tällaista tekemään. No, hyvä speksi. Se on täydellinen. Tietysti se on, jos täydellinen, niin silloin se on hyvä speksi. Mutta siis siinä on kaikki tarpeellinen, ei mitään turhaa. Se on tarkka, se määrittelee sen, mitä halutaan, se on ymmärrettävä. Eli se pystyy kuvaamaan sen asian, mitä me nyt haluttaisiin tapahtuvan riittävällä tarkkuudella. Se on testattava, eli miten me se joko kertoo, miten se voidaan mitata tai todentaa, tai vaihtoehtoisesti se on itsestään selvä asia. Käytännössä mitattavuus ja testattavuus on asioita, jotka tulee vastaan isommissa projekteissa, varsinkin jos se on vielä jotain legacy-softaa, joka on ollut olemassa 15 vuotta. Eli miten te pystytte todentamaan sen, että se teidän tekemä muutos, lisäys tai muu vastaava ei itse asiassa vie sitä tuotetta huonompaa suuntaan. Vaatimuksen pitää olla myös jäljitettävä. Eli ei pelkästään sen takia, että syyllinen pystytään ampumaan aamunkoitteessa, vaan sen takia, koska jos siinä on jotain epäselvyyksiä tai ristiriitaisuuksia tai jotain ei vaan toimi, niin me tiedetään, kuka tietää siitä asiasta lisää, milloin se on muuttunut, kuka sen on tehnyt, missä se on tehty, miksi se on tehty näin. Erässä meidän tekemässä tutkimuksessa suomalaisiin yrityksiin testaajat listas asioita, jotka helpottaisivat heidän työtänsä merkittävästi. Melkein kaikki testaajat muodossa tai toisessa nimesivät isoimmaksi ongelmaksi sen, että kun he ei tiedä, kuka tämän koodin on kirjoittanut. Eli jos heillä olisi työkalu, millä he pystyisivät selvittämään, kuka tämän koodin on tehnyt, kuka tämän rivin on kirjoittanut, kuka tämän ongelman on ratkaissut, että heillä olisi joku, jolle soittaa tai lähettää Skypellä viestiä tai Slackiin huudella, niin se tekisi heidän elämästään merkittävästi helpompaa. Ja kyseessä ei siis tosiaan ole mikään tämmöinen niin kuin kovin suuri asia. Ainoastaan se, että olisi ylipäänsä jäljitettävyys parempi. Eli siinä vaiheessa, kun pitää kokeilla juttuja, niin tiedetään, mistä tämä on tullut, mistä tämä on tipahtanut, miksi tämä on nyt erilainen, kun se näissä alkuperäisissä suunnitelmissa oli. Koska jos teillä vaihtuu henkilöstö tai teillä on legacy pitkäaikainen hanke tai isompi hanke tai teillä on useampi paikka, missä on dokumentteja samaan aikaan tallessa, niin teillä todennäköisesti on 2 eri versiota, koska jostain se unohtuu se muutos tehdä kuitenkin. Samasta syystä, jos katsoo esimerkiksi meidän yliopiston sivuja, niin tietotekniikan koulutusohjelmalla on varmaan 2 tai 3 eri koulutusohjelman johtajaa, koska aina löytyy joku dokumentti, mihin se nimi on unohtunut vaihtaa. Ja me nyt ei vielä olla mikään erityisen isokokoinen yliopisto. No,
vaatimuksesta kirjataan, jos nyt lähdetään menemään siihen suuntaan, että kaikki pitää käyttää asianajajan kautta tai neuvotella tiukasti ennen. Mennään tällä niin sanotusti suunnitteluvetoisella plan driven menetelmällä. Niin vaatimuksista voidaan nyt vaikka kirjata se, että kuka sen on tehnyt tai kuka sen vaatimuksen on kirjannut, keneltä se on tullut, onko se kriittinen juttu, muutosjuttu, lisäys, päivitys, muuta. Mikä se tarkalleen ottaen on? Onko se nyt niin kuin sellainen, että se on kriittisen polun asioita? Tehdäänkö se, jos on rahaa? Onko se vain joku juttu, jonka olemassaolo tarkastetaan? Miten todennäköisesti se ei tule muuttumaan? Tämä nyt on tietysti siinä mielessä vähän typerä asia kirjata ylös, että jos se muuttuu, niin se muuttuu ja se on sillä selvä. Mutta käytännössä se, että vaikkapa millä tarkkuudella se pitää toteuttaa, miten paljon siihen pitää panostaa, että se varmasti toteutuu. Miten se voidaan testata ja jos ollaan näin pitkällä tai hienossa prosessissa, niin mihin työpakettiin se kuuluu, milloin se toteutetaan tai kuka sen toteuttaa, mihin työvaiheeseen tai sprinttiin se on skeduloitu tehtäväksi. Koska silloin myös projektipäällikkö ja tai se henkilö, joka seuraa hanketta, tietää, että onko se toteutunut työvaihe täysmääräisesti vai ei. No, tähän liittyy pari sanaa. Validointi ja verifiointi. Molemmista on tämmöinen pitkä kalvo asiaa. En nyt rupea sitä teille ääneen lukemaan. Luota edelleen siihen, että te osaatte edelleen lukea. Mutta käytännössä nämä on melkein samaa tarkoittavia asioita. Validointi tarkoittaa sitä, että saako asiakas sen, mitä se oikeasti tarvitsee. Eli tässä tapauksessa testataan sitä, että saako asiakas sen tuotteen, mikä oikeasti ratkaisee sen ongelman, mikä sillä oli. Eli tässä tapauksessa, jos me puhutaan siitä kirjastoesimerkistä, niin ratkaistaanko me se ongelma, mikä sillä kirjastolla oli, eli siis etänä materiaalien hakeminen ja tarkastaminen, varmasti niin tehokkaalla tavalla, että se ongelma lakkaa olemasta. Vastaavasti verifiointi on taas asian lähestymistä toisesta suunnasta. Eli saako asiakas juuri sen, minkä se halusi. Eli me on sovittu, että me tehdään jotain, olkoon se nyt tällä kertaa se tuote, millä pystyy katsomaan, onko kirjastossa joku kirja saatavilla. Ja verifiointi tarkoittaa sitä, että verifioidaan, että joku asia varmasti toteutuu. Eli jos me verifioidaan tuotetta, niin me silloin testataan, että ne kaikki kirjatut vaatimukset toteutuu. Ja jos me validoidaan tuotetta, niin siinä tapauksessa me testataan, että se tuote varmasti ratkaisee oikean ongelman. No, teknisestihän tällä nyt ei ole merkittävää vaikutusta sille, mitä te tosielämässä teette. Todennäköisesti te pärjäätte ihan hyvin ilman tätäkin informaatiota. Mutta jos te luette jotain ammattikirjallisuutta, niin verifioinnilla ja validoinnilla on hienoinen ero ja ne tarkoittaa vähän eri asioita. Käytännössä tähän liittyy myös jäljitettävyys, eli traceability, joka siis tarkoittaa sitä, että voidaan seurata sitä, että miten se vaatimus on elänyt, onko se muuttunut, onko se toteutettu, onko siihen liittyen jotain muutoksia tapahtunut, kuka sen on toteuttanut, miksi se on toteutettu eri tavalla kuin alun perin. Ja kuten mainitsin, niin tämä jäljitettävyys ja vaatimusten jäljitettävyys, toteutuksessa oleva jäljitettävyys on asioita, jotka on itse asiassa merkityksellisiä juttuja, koska ne vaikuttaa kaikkiin softahankkeisiin. Oli ne pieniä kännykkäappeja tai jotain nettisivupohjaisia työvälineitä tai jotain standalone softaa, mitä asennetaan. Tai vaikka sulautettu sovellus jonkun piirisarjan päälle, millä kytätään sensoreita ja automatiikka tekee jotain. Jossain vaiheessa se joudutaan testaamaan ja toteamaan, että toimiiko se oikein. Ja olisi sitten verifiointia tai validointia. Ja niin siitä huolimatta tuo jäljitettävyys on aika lailla kuningastekijä näissä jutuissa. Se, että iso osa tai enemmistö testaustyötä tekevistä ihmisistä oli sitä mieltä, että heidän elämänsä olisi helpompaa, jos heidän tuotteessaan näiden muutosten
ja vaatimusten jäljitettävyys olisi parempaa. Tai että he pystyisivät helposti selvittämään, kehen ottaa yhteyttä asiaan liittyen, ei varmastikaan ole sattuma. No, tietysti liiketoiminnan vaatimukset poikkeaa jonkun verran siitä, mitä ohjelmisto toimii. Eli liiketoiminnassahan aina ajatuksena on, tai se on siellä niin kuin käytännön toimenpiteiden tasolla, kun taas me ohjelmistoalan ihmiset tarvitaan jotain toiminnallisia vaatimuksia, eli siis miten sen ohjelman pitää toimia. Tässä kohtaa on monesti se ongelma, että kun ei välttämättä ymmärretä toisiaan, toisaalta taas tässä voidaan pitää myös huomioida se, että sen lisäksi, että me haastatellaan asiakkaita ja saadaan näitä toiminnallisia vaatimuksia, meillä on myös ei-toiminnallisia vaatimuksia, eli jotain ominaisuuksia, jotka sen ohjelman pitää pystyä täyttämään. Yksinkertainen asia on, esimerkki tästä on vaikka se, että toiminnallinen vaatimus on se, että televisiossa voi vaihtaa kanavaa. Se on totta kai varmasti asia, mikä toiminnallinen asia, painetaan nappia, kanava vaihtuu. Ei-toiminnallinen vaatimus voi taas olla se, että vasteajan pitää olla alle 10 tai alle 50 millisekuntia. Kun painetaan kaukosäädintä, niin se laite, päätelaite vastaa ja reagoi siihen jollain tavalla. Se on ei-toiminnallinen vaatimus sen takia, koska me ei voida tietenkään osoittaa sitä, että tämmöinen toiminto on olemassa. Se on vain suorituskykyyn, tehokkuuteen liittyvä juttu. Ja jotain rajoitteita ja reunaehtoja vastaavasti voitaisiin olla se, että se olisi ihan kohtuullista, että se televisio toimii suomalaisella verkkovirralla ja pystyy virittymään suomalaisille televisiokanaville. Jos ei se pysty käyttämään meidän sähköverkkoa eikä ymmärrä meidän TV-signaalista yhtään mitään, niin aika järkyttävä televisiohan se siinä tapauksessa tulisi olemaan. Ja tietysti liiketoimintavaatimukset tässä tapauksessa oli sitä, että me halutaan myydä televisioita. Me halutaan valmistaa sellainen ja me halutaan myydä niitä asiakkaille. Ja kun me muutetaan tämä television vaatimukset, tietysti jotka on myös sitä, että sen pitää olla tietyn värinen, kokoinen, hintainen, näköinen, niin päin pois, käy toiminnallisiksi vaatimuksiksi, niin meillä varmastikin on siellä sitä, että siinä pitää pystyä tekemään tiettyjä asioita. Se laitteen pitää pystyä käyttämään tiettyjä teknologioita ja siinä pitää olla tietynlaisia ei-toiminnallisia vaatimuksia. Esimerkiksi se, että se ei käy niin kuumana, että se syttyy tuleen, on yksi aika kiva ei-toiminnallinen vaatimus. Se on ehkä enemmän turvallisuusnäkökulma. Ja tietysti toiminnalliset vaatimukset on siis niitä, joita saadaan kiinni jututtamalla käyttäjiä ja tekemällä käyttötapauksia, tekemällä käyttöliittymähahmotelmia. Eli käydään läpi niitä toimenpiteitä, miten käyttäjät käyttäisi sitä softaa, minkälaisia asioita ihmiset haluaisi tehdä sillä työkalulla, miten esimerkiksi käyttöliittymä asettuu siihen työvälineeseen, mitä me ollaan tekemässä. Jos siinä on kaukosäädin, niin mitä nappeja siinä kaukosäätimessä pitää olla, näin päin pois. Ja ylipäänsä, mitä toiminnallisuutta siihen järjestelmään halutaan. Nämä on kaikki toiminnallisia vaatimuksia. Vastaavasti sitten taas ei-toiminnallisia asioita on kaikki tämmöiset laatuominaisuudet. Skaalautuvuus, pystyykö se käsittelemään 10, 100, 1000, 10 000 asiakasta kerralla. Onko siinä sellainen tietoturva, että sitä ei pystytä triviaalisti rikkomaan, tai sanotaan riittävä tietoturva, että se ei tarpeettomasti vuoda asioita. Onko se siirrettävä, pystyykö se, mille eri alustoille se pitää se laite pystyä asentamaan. Räätälöitävyys, pystyykö käyttäjä tai ylläpitäjä tai joku muu kuin kehittäjä muokkaamaan esimerkiksi käyttöliittymää tai vaihtelemaan logoja tai tekemään jotain muita asioita. Minkälainen suorituskyky siinä on, minkälaisia standardeja tai vaatimuksia sen työkalun pitää noudattaa tai laitteen pitää noudattaa. No, en tiedä, että sitä ei varmaan kukaan koskaan ole katsonut, mutta esimerkiksi Android-puhelimessa menette asetuksiin ja kaivelette sieltä tarpeeksi pitkälle sinne käyttölisenssi- ja
nämä yhdenmukaisuus- ja sertifikaatit välilehdelle, niin sieltä löytyy kutakuinkin noin 100 sivua tekstiä siitä, mitä kaikkia tietoliikenne- ja ohjelmisto- ja laitestandardeja tämä vehje noudattaa. Ja ne on enempi tai vähempi välttämättömyyksiä sen takia, että jos tämä laite ei niitä noudata, niin se ei todennäköisesti tule toimimaan mobiili- tai laitedataverkossa. Ja se on aika turha kännykkä, jos ei se ota yhteyttä tukiasemaan tai se saa jonkun turvasertifikaattihylsyn ja sen takia ei pääse koskaan sisälle tuohon laiteverkkoon. Eli kaikki tällaiset asiat tietysti pitää selvittää ja ne on ei-toiminnallisia vaatimuksia. No, tietysti mikä on sitten asiakasvaatimus, mikä on tekninen vaatimus muuta, ne nyt sitten määräytyy vähän sen mukaan, että mikä on niin kuin oleellista, mikä on jotain, mikä olisi kiva olla olemassa, mikä on jotain sellaista, että se laite toimii, että se toimii että se on helppokäyttöinen, mikä on sitten taas välttämätön vaatimus, että sitä tuotetta kannattaa ylipäänsä tehdä loppuun asti. Nämä linjat, on rajanvedot näissä on vähintäänkin veteen piirrettyjä viivoja, onko se sitten feature tai välttämätön asiakasvaatimus tai tietty tekninen vaatimus muu, on vain tapoja jakaa näitä vaatimusmäärittelyssä eri kategorioihin. Kun te teette projektityötä, niin te joudutte siinä vähän ehkä näitä asioita ensimmäistä kertaa miettimään. No, tietysti jos halutaan halkoa hiuksia, niin tosiaan vaatimusmäärittelyn keskeisin tehtävä on se, että lopputuote on semmoinen, mistä asiakas maksaa. No, käytännössä kaikkien projektien keskeinen tavoitehan on se, että asiakas maksaa sen ja sen jälkeen me voidaan nauraa ja juosta pankkiin. Käytännössä kuitenkin, jos me nyt halutaan ajatella positiivisesta näkökulmasta tai siitä, mitä näillä vaatimusmäärittelyillä, joita tekin nyt tässä projektissa tuutte tekemään, on tarkoitus saavuttaa, niin määritellään se, että minkälainen lopputuote ollaan tekemässä, jotta siinä vaiheessa, kun se tuote on valmistumassa tai edellyt testikäyttövaiheeseen, niin asiakas voi palata takaisin teidän toimistolle tai te voitte mennä esittelemään sitä tuotetta asiakkaalle ja te olette toivon mukaan päätynyt suunnilleen sellaiseen lopputulokseen, minkä se asiakas alun perin omasta mielestään tilasi. Käytännössä vaatimusten määrittelyllä, vaatimuslistalla, vaatimusdokumenteilla voidaan myös jakaa työtehtäviä, määritellä se, että missä vaiheessa tehdään mitäkin, mistä, ja siitä tulee sinne Scrum-mallin sprintteihin tai niihin niin kuin yksittäisiin iteraatioihin ne asiat, mitä toteutetaan. Eli mitkä ominaisuudet tehdään, ja todennäköisesti Prodis tai tuoteomistaja tai kuka tahansa, kuka sen nyt ikinä suunnitteleekaan, laittaa myös ne asiat tärkeysjärjestykseen. Ensin tehdään ne asiat, mitkä on ehdottomasti saatava toimimaan, koska jos ei saada toimimaan, niin sen tuotteen voi yhtä hyvin paiskata roskikseen. Mutta jos ja kun ne saadaan toimimaan, niin sitten tehdään tästä nice to have feature-listalta asioita tässä järjestyksessä. Ja jos kaikki nämäkin saadaan tehtyä, niin sen jälkeen voidaan harkita, että tehdäänkö vielä näitä ja näitä asioita. Ja tietysti vaatimusten hallinnassa taas ajatuksena on se, että kun asiat muuttuu, niin miten se vaikuttaa siihen tuotteeseen. Varsinkin siinä vaiheessa, kun me on jotain jo tehty ja asiakas haluaa jotain erilaista tai meidän joku kilpailija kusipää julkaisee täsmälleen samanlaisen tuotteen, mikä me ollaan puolen vuoden päästä tuomassa markkinoille, niin me varmaan joudutaan silloin keksimään jotain uutta tai erilaista, että se tuote menee edelleen kaupaksi. No, se aiheuttaa sen, että meidän vaatimukset muuttuu, tai meidän pitää tehdä jotain muutoksia, joten meidän vaatimukset tai tavoitteet muuttuu, ja vaatimusten hallinta on sitten sitä työtä, että koitetaan tehdä sopivia järjestelyjä sille, että jostain luovutaan, jotain muutetaan, ja me ollaan edelleen menossa kohti oikeaa lopputulosta. Mieluusti myös siten, että kaikki, joiden pitää tietää siitä, että nyt tehtiinkin tällaisia pieniä muutoksia.
Ja tietysti tämä on asia, mikä tosielämässä on paljon monimutkaisempaa kuin mitä tällä luennolla paasattuna. Helppohan teidän on olla minun kanssa samaa mieltä siitä, että jos me joudutaan tekemään muutoksia kesken projektin, niin totta kai se kuuluu kertoa kaikille ja totta kai kaikkien kuuluu tietää se asia. Ja totta kai jokaisen kansalaisvelvollisuus on selvittää, että mikä siitä tuotteesta on muuttunut. No eihän se tietenkään ole näin. Koodaajat, koodarit koodaa, niillä on tiketti annettu, että sinä teet tuon, sinä teet tuon, sinä teet tuon. Ja ne toteuttaa asioita. Mahdollisesti jossain vaiheessa joku saattaa alkaa ihmettelemään, että miksi tätä tehdään uusiksi tai muutetaan. Mutta toisaalta taas toisinpäin ajateltuna, jos vaatimukset muuttuu ja me käytetään vaikka jotain tämmöistä issue-tracker, issue-ticket, seurantatyökalua, niin me voidaan vaan laittaa uusi tiketti tai tämmöinen työtehtävä. Et muuta tätä, muuta tätä, muuta tätä. Tämä asia on nyt muuttunut. Tai joku perusvaatimus on erilainen. Meidän pitääkin tehdä eri käyttöliittymä, mikä tukee kosketusnäyttöjä. Tai meidän pitääkin tehdä käyttöliittymä, joka tukee vedenpitävää näppäimistöä. Tai ihan mikä tahansa muu vastaava ratkaisu. Tai vaikkapa yksinkertaisesti se, että meillä käyttöliittymä meni kokonaan uusiksi, koska siinä ei ole riittävästi kontrastieroja, että vanhat ihmiset ei yksinkertaisesti erota, mitä nappeja ne on painamassa. Se on hyvin tavallinen ongelma. Mennään käyttöliittymällä koemarkkinoille ja todetaan, että ihmiset pitää käyttistä liian sekavana, tai vähintäänkin vanhat ihmiset tai henkilöt, joilla on näkörajoitteita, eivät pysty sitä työkalua hyödyntämään, koska he eivät erota niitä painikkeita taustakohinasta. Se on itse asiassa yllättävän tavallinen ongelma. No, joka tapauksessa, mitä ikinä ne muutokset sitten onkaan, väärin ymmärretyt asiat, toimintaympäristön muutokset, ominaisuuksien muutokset, kilpailutilanne, teknologia, mistä nyt on aikaisemminkin puhuttu, niin vaatimusten hallintaan on olemassa työkaluja. Ja tällaiset työkalut on nimenomaan kehitetty sitä varten, että kaikki kehitystiimissä tietäisi, mitä ollaan tekemässä. No, minkä takia tätä kaikkea sitten tehdään? Tämä nyt ei tosiaan ole niin kuin varmaan mitään maailman mielenkiintoisinta asiaa. Ei ainakaan, jos vaihtoehtona on niin kuin ampua raketteja taivaalle tai tehdä jotain muuta vastaavaa hommaa. Ongelma on yksinkertaisesti siinä, että me hallinnoidaan hirvittävän monimutkaisia asioita. Jos meillä on yhtään isompi ohjelmistotekninen hanke, niin meillä on todennäköisesti kokonaisuudessa enempi liikkuvia osia kuin tuossa avaruussukkulassa oli aikanaan, minkä NASA itse asiassa laittoi telakalle sen takia, koska sitä oli liian hankala ylläpitää. Siinä oli noin 2 miljoonaa erilaista palaa, jotka kaikki kun laitettiin kasaan ja ammuttiin tuolla polttoainetankki täynnä taivaalle, niin se meni kiertoradalle ja tuli sieltä takaisin. No, jos me mietitään jotain käyttöjärjestelmää tai tietokonetta tai ihan mitä tahansa monimutkaisempaa laitetta, mitä me tänä päivänä käytetään, niin todennäköisesti se 2 miljoonaa muuttujaa tai komponenttia tai asiaa on niin kuin semmoista niin kuin lasten leikkikoulutason tavaraa. Eli käytännössä asiat on kompleksisia, eikä sitä auta se, että kun me ollaan suunnitteluvaiheessa, niin me puhutaan abstrakteista asioista. Ja tämä Brooksin ei-hopealuoteja on siinä mielessä mielenkiintoinen, vähän jopa pessimistinen näkemys asioihin, että jo vuonna 1987 ollaan oltu sitä mieltä, että ohjelmistokehittämiseen ei ole olemassa eikä tule koskaan olemaan sellaista yhtä ratkaisua, yhtä asiaa, jonka ansiosta meidän ohjelmista tulee virheettömiä, ongelmattomia. Ne on itsestään suunniteltu, muutokset tulee taivaalta pelkästään toivomalla ja niin päin pois. Eli jos joku tietokoneteknologia kehittyy koko ajan sen takia, koska elektroniikan valmistaminen ja miniatyrisointi on tehokkaampaa ja paremmin onnistunutta. Saadaan luotua teknologioita, jotka tehostaa elektroniikan piirisarjojen, prosessorien, laitteiden suorituskapasiteettia. Niin ikävä kyllä, kun me ruvetaan tekemään ohjelmistoja, jotka käyttää niitä laitteita, niin me ei tulla koskaan löytämään sellaista viisasten kiveä,
sen takia, koska kun me puhutaan ohjelmistojen kehittämisestä, suunnittelusta, devaamisesta, testaamisesta, käyttöönotosta, ylläpitämisestä, mistä tahansa muusta, niin meidän ongelma on aina se, että meillä on ihmiset, jotka sitä ohjelmaa tarvitsee, ihmiset, jotka sitä käyttää, ja muuttuva maailma, johon sillä työkalulla, välineellä, palvelulla pitäisi jonkinlaista asiaa pystyä tekemään. Joko oikeaa asiaa, kuten ostaa jotain, maksaa jotain, tehdä tekstin käsittelyä, editoida juttuja, koodata asioita tai ihan vaan kuluttaa aikaa, viihtyä, oli se sitten karaokekone tai mikä tahansa muu peli, konsoli tai muu vastaava, niin ihmisten mielipiteet muuttuu ja ympäristö muuttuu. Joten jos vuonna 1987 on sanottu, että ei tule olemaan tällaista hopealuotia koskaan, niin tänä päivänä se ei ole sen lähempänä se hopealuoti. Tai mitään sellaista teknologiaa ei ole, joka ratkaisisi tämän ongelman täydellisesti. Eli me ollaan jumissa enempi tai vähempi tämän mallin kanssa. Haluttiin me sitä asioita millä tavalla tahansa tehdä. Edes se tekoäly ei ole sellainen teknologia, että vedä vivusta, nauti kesästä ja tuote valmistuu deadlinein mennessä. Jees, lopuksi vielä yhteenveto siitä, että, tai oikeastaan muistutus siitä, että myös harjoitustyö on linjoilla, eli viikkotehtävien lisäksi käykää katsoa harjoitustyö, eli projektin ohjeet, kerätkää nyt se ryhmä kasaan viimeistään tässä vaiheessa, pitäkää sillä ryhmällä palaveri, sopikaa keskenään ne työskentelytavoista, missä pidätte dokumentteja, miten päivitätte niitä, miten kommentoitte, miten pidätte keskenään ne yhteyttä. Suosittelen, että valitsette jonkun sellaisen työvälineen, jonka kautta pystytte jatkuvasti kaikki yhtäaikaisesti päivittämään niitä dokumentteja. Olisi sitten joku Google Docs tai joku muu vastaava palvelu tai meidän yliopiston käyttämät Microsoftin työkalut. Se, että te lähettelette toisillenne sähköpostissa jotain Wordi tai OpenOffice-tiedostoa alkaa olemaan vähän 90-lukua ja ainoastaan varmistaa sen, että ette saa sitä hommaa valmiiksi tai ainakin jonkun tekemät muutokset siihen työhön häviää. Eli perustakaa ryhmä, sopii, pitäkää palaveri, sopikaa työskentelytavat, määritelkää se prosessi, millä te haluatte tätä projektia ruveta tekemään. Tämä kuitenkin on kohtuullisen isotöinen homma. En usko, että kukaan teistä pystyy ainakaan kertaistumalta tätä kasalle heittämään, joten miettikää, kuka tekee, mitä tekee, miten teette, ja aloittakaa työskentely välittömästi, koska kuten sanottu jo aikaisemminkin, niin tätä projektia on sanottu vähän isotöiseksi, varsinkin sellaisissa tilanteissa, joissa ei ole aikaisempaa kokemusta, osaamista tai niin kuin ymmärrystä tai tietoa, kokemusta siitä, miten tällaisia projekteja tehdään ja minkälaisia asioita näihin dokumentteihin kirjaillaan tai minkälaisia asioita näissä dokumenteissa pitäisi huomioida. Joten älkää aloittako joulukuun alkupuolella, aloittakaa välittömästi tai pian vähintäänkin piakkoin, niin saatte homman kunnolla maaliin ja pystytte sitten toisen periodin aikana tenttiviikolla muuten keskittymään niihin projektitöihin, joissa pitää koodata, niihin projektitöihin, joissa pitää ohjelmoida ja niihin juttuihin, joissa pitää vaikkapa laskeskella jotain matemaattisia kaavoja. Et jos ei mitään muuta, niin tässä projektissa ei ainakaan sellaista ole, mutta suunnittelutyötä, piirtämistä ja ajattelua vaativia juttuja ihan tarpeeksi. Eli ei siinä, tämä tästä tähän tällä kertaa ja päivän jatkot, viikon jatkot ja työn iloa.